ihmiset ehkä vähän turhaan niin kuin vieroksuu sitä, että mä käytän nyt jotain vierasta ainetta tai että onko tämä nyt ihan sallittua tämän käyttö. Että heraproteiini, herahan on luonnon tuote, joka tulee juuston valmistuksen yhteydessä. Saadaan heraa, joka sitten kuivataan ja saadaan tätä heraproteiinijauhetta. Et varsinkin tänä päivänä, kun ihmiset syö aika epäsäännöllisesti ja se proteiinin saanti monilla aikuisilla niin on ihan liian pientä. Et mä työssäni, mä oon katsonut satoja ruokapäiväkirjoja, niin mä näen sen, että se proteiini on aina liian pienessä osuudessa ja sitten taas esimerkiksi jotkut rasvat on ihan liian suuressa osuudessa. Et jos sun on vaikea niin kun saada ruuasta sitä, sanotaan, että jos painon hallitsijalla tai laihduttajallakin se tarve on joku 1,5 grammaa per painokilo, niin sitä on aika haastavaa saada ruuasta pelkästään. Niin tässä heraproteiinissa niin se on äärimmäisen helppo tapa niin kuin varmistaa se, että elimistö saa riittävästi sitä proteiinia ja todellakin niin kuin luonnonmukaisessa muodossa, että ei tässä ole kyse mistään kiellettyjen aineiden käytöstä.